Niin. Tämä on viime syksynä, vaan milloin tämä on kaivettu tänne suon läpi tämä tien. Käydään vielä hakemassa semmonen perjantai kuuluisa viimeinen, nopea viimeinen. Tässä ei nämä ole ihan menneet varmaan minuuttipeliksi, että pääseekö tältä pois pehmeäksi tai liukkaaksi menneet opintoa tässä tiessä, niin se on ongelmana. No, katsotaanpa miten käy. Melko lailla lämmittää tuo iso lamppu jo tuota tiet. Ei kestä tuota. Alkaa hirveetä näyttelykuormia rakentelee. Oi! Pyyhkästään kuorma ja nakataan kettingit tuolla tiellä. Kotiin on ajamaan, vaan kuulosti, että täällä vielä jonkunlainen keli on, niin tuu hakemaan. Ei se vielä painu tuossa tuo tie, mutta liukkaaksi. Liukkaaksi, että se loppuu liikut, jos se ei. Mistä me saadaan tätä? Saadaan no tietenkinhän se on tommonen haarikas tuo. Tuossa on jännä, että se sattuu tuo haarari. Tää leuka menee tuosta haarasta aina läpi. Samaa tiedosta minä silloin laitan nyt niitä ihan ensimmäisiä.
ollut jotenkin tommonen raskas viikko koko joka yö on. Joka yö on herännyt tuota yhden korvilla yöllä. Ja alkaa tuota, ei sitä enää oo parikymppinen pojan kloppi, niin sillä on aikainen. Samat yöunet nukkuu nytten kuin silloinkin, mutta ei kyllä se vaan jotenkin on niinkö. Kropaassa huomaa sen, että sitä väsyy. Kajeet menee semmoista, että ei niinkö haluttaisi tehdä mitään. Toivottavasti ei tarvitsisi tehdä mitään semmoinen niinkö veltot. Saatan mie vain tehdä sen.
semmoinen, että en minä tämmöisiä pinsettikourallisia nostele, vaan pakko se on melkein laitella tuohon ja meni rovasti tolovannokka paljaaksi. Pihan nurkkia kiertelemään jo joulukuun
joulukuussa nyt tulee ensimmäiset lumet, että vähän ei saa pikamppeisiin kaksitahtiseen hajua. Mulla ei ole 15 vuotta ollut kelekkaa, jos on nyt 2 vuotta. Tää on nyt toinen talvi, niin oli kelekka. 15 vuoden tauon jälkeen. Käyvät tuolla ajelemassa. Peräkärry pitäisi hommata taas. Kun mä katsellut tuommoista sprinteriä itselle, että olisi ottaa sprinterin pystyt rakentamaan tuota, tai jonkun mihin pystyy matkailuauton tekemään. Tätä on nukkumatilaa tekemään. Semmoista katsellut, jos vaihtaisi tuon virkkavolkkarin pois. Viikonlopun reissuja tekemään, ettei tarvitsisi aina olla mitään mökkiä tai hotellia varraamassa, kun lähtee tuonne. Pikkusen oli niinku haaveena, että jos olisi jonkun kaveri, joka lähtisi, niin Riksrensenillä käymään kelekkailemassa. Sehän on kelekkailijoiden mekka. Näin keväällä, tuosta ei oo mulla kottoa oo, kun paljon kauan minä joskus olen kahtonut. Olikohan se joku nelisen tuntia, kun se oli ajoaika sinne sun ensimmäistä matkaa muista. Reilu 4 tuntia oli. Oi se riksulla tuolla, sikäli ois. Oho! No nyt se tipahti. Ei jos mikään Amerikan homma lähtee käymään siellä. Vaan se ei ole semmonen paikka, että sinne ei yksin tuota kannata lähteä seikkailemaan, kun ei tiedä paikkoja, jotta jos sattuu tai tapahtuu. Lähi äsken tehtaalta, niin minä katson minä, että joku lepattaa peilin katon, mutta niin joku sillä lepattaa tuolla kuskin puolella kolmannessa peilissä, eikä tuolla tolopassa. Minä että no se on tuota kreppipunauhaa jäänyt liimautunut jolla pitkalla kiinni tuohon tolopaan. No se lepatti ja minä sitten nykäsin sen seuraavan bussipysäkkiin, tuli sinne E4:llä. E4:llä niin menin kahtomaan sinne, no ei siinä näkynyt mitään, niin se oli tuolta kolmannen talopan tuosta täältä takapuolelta, niin tuota teippi irtosi tuosta talopasta. Koko teippi tipahti. Oliko se huonosti putsattu, vai mikä siinä huono teippi, vai mikä se on, eikä ne yleensä kyllä ole hirran nuo teipit. No, on niitä hallilla onneksi tää sarja, niin pitää katsoa passaako ne nuo. No, ne taitaa olla niinku A9 Exten tuota tarrat, että passaako ne näihin S10. Yleikö olla saman näköiset muutilla on. No monet muut niin nuo teipit tuossa kahtonut, kun oli nähä kahdesta osasta nuo teipit tuossa tolopissa, niin. Joten niin repsottaa ne saumat siihen, että ne on vähän niinku huonosti tarttunut se teippi siihen. No, eikö se irrittää työnnetä minulta vasten? Huonosti se liima tarttuu.
puun mittaan laittaa, niin se tippuu tuon suoraan puun tuonne reunaan. Ja mitä mä mutkaan vänkkänä tuonne päähän. Onne mä tuun tuonne, kun siellä jollain mun tuotakaan laitan niin syvään. Tulee melko matias. Joo, tilauksia vain kanavalle lisää, mutta kun painetaan tilausnappia, ei maksa mitään eikä sido mihinkään. Saahan se tonni täyteen, ei ole pari sattaa uupua ennen. Hey.
ei pitäisi ottaa mihinkään pumppaat kiinni, kun nipun takana on apupankko ja keskellä on apupankko. Pitää melko mutkainen puu olla, että se ottaa, tulee välistä ulos. Mulla on aika hittaalla tuo taaksepäin siirto, että jonka minä nyt ihan täysillä edes työntänyt sitä, kun sä niin portaattomasti pystyt tuolla tuon noppaimen säätämään tuolla liipasimella. Niin. Pystyy sen työntönoppeuden säätämään tai niin itse säätämään tuossa, niin se jos pikkusen alkaa kulumaan, joku puu siellä vastaa jonnekin, niin sen kerkeä topata vielä, että ei ole liian myöhäistä. Hittaampi tuo taakse työntö, niin se ei ole sylinterin varrellekaan niin tuolle kelekalle niin raskasta, että kun nappia painat, niin se ei heti tormaan liikkeelle. Tuo lähtee vähän sillä viiveellä painosta nappia, niin se sillä niin kuin puhinaahaa venyttäis lähtee liikkeelle. Kaikki nivut niin yhtä helppo ja mukava tehdä, kun tämä etuinnikku tuossa kärryssä ainakin on niin sopivalla etäisyydellä. Tuolta joku alkoi irvistelemään ylämäni. Mä piimin. Latuun. Nyt
se tippui sinne sillä vähän oloon. Rätkäisähän isäntä polttopuksi. Nosturiketta uskalla jättää ylös, kun tuota penkkaa lähtee ajaa, mutta se ei painopiste ole kovilla. Puihan kaaheesti siellä törsettää tuota kapuloa. Tai no ei, sillä kun oksia on vähän tuollisia. Pitää siistiä, kun on pääsee tuonne kovemmalle tielle. Kovemmalle tielle, kun on kalossit tuonne porutta. No ei se paikalla, 4 astetta näyttää lämmintä, että ei se vielä. Mikä on tuota valtava lämpötila, ja eipä panna vielä vaihtaa. Tuntuu vaan, että se tuota 30 on lämmin. Ristilukko päällä, pannaan se kuitenkin päälle. Toisella puolella näkyy kans joku vimpaterä. No niin, sitten lähdetään. Off-roadille, että se joutuu äkkipykälyksiä tekemään. Tämä on kyllä melko hurjan näköinen tämä pinta tässä. Ei kestä paljon sullaa. Tämä on semmonen pinta, että he tuota se ei niinku rataspia ei niinku oikeastaan mihinkään suuntaan, kun se pääsee tuota tarpeeksi pehmäksi tuo pinta, että se täyttyy tuo kuvio. On ihan sama, onko se leveä vai kappea vai puoliksi leveä. Näköinen, kun se on metän sisässä. Vieläkään tästä pääsee liikkeelle. Pannaan tönkkilukko valmiiksi päälle. Tuo se kannattaa opetella tuo. Jos se tuota vähän epäilyttää tuo liikkeelle lähön kanssa, niin tuota. Laittaa jo tönkkilukon valmiiksi tuota päälle, niin tuota se monesti välttyy siltä virheeltä, että se tuot potkaisee tyhjiä. Sä monesti ootte, kun lähet liikkeelle, niin jos se ristilukko päällä on. Sä kun hilipasee tyhjää, niin silloin oot siinä. Siinä ei oo niin. Siinä ei oo niin paljon mitään tehdä. Semmonen, että ei kestä hirveitä tuota enää. Hirveitä hipistä.
Jaa, minäpä vastaan mun puhelin. No niin. Jatketaan, mutta ei oo peltarit sattunut matkaan. Mulle niskakin peksi yrittää olokapäitä. Korvan välissä pitää luuria. No se kyllä täytyy pystyy nostamaan. Toivottavasti joka tapauksessa tänne tulla siivoamaan, niin mä saan tuosta nostaa. Sullit nuo samalla nostolla, ne olko tuossa nuo. Pannaan vaan tota tikuuttaa ettei ja lähettää menee. Siellä roikkuu joku. Joo, ei se kun sen saatana takaisin vain pyörä. Miksi on puu, joka tippuu, kun aika sekoon. Jos ei saa tuon tolovan taas. Kiilattu. Piilossa on tuossa.
sen vielä tyrkkään tuohon tolopan nokkaan, niin saapi tuoreena olla siinä. Niin se saapi kyllä olla koko kuorma, se kyllä jää ihan hirveän näköiseksi tuo pino, mikä on vasten meikäläisen periaatteita, mutta nyt on. Nyt voi sanoa, että kiire on kiinni. Kiire on kiire. Miten ne sanoo? Eikö ne sano, että kiire on ihmisen tekemä? Ihmisen itse tekemä jutskai. Niin se kyllä on. Oh, niin kauheeta kun menee liukkaan sitten. Kinnottaa sinne. Puhelin se kyllä mekaastaa, se on varma asia. Tässä nyt ei oikeastaan muuta tuota semmoista. Ois sattu, kun se, että se sivuuttaa luista. Tää uudi sehän lähti. Eikä lyöny edes tyhjä. Ilman tönkkilukkoa niin 97% voi sanoa, että se olisi lyönyt tyhjää. Ja huonolla tuurilla se olisi saattanut olla, että se olisi ollut semmoinen homma, että se olisi jäänytkin tuohon. Tämä loppukatka kuulemma oli vähän parempaa tässä. Ei ole niin tuota turpeen niin tuo pinta. Montaa sataa metriä tuu. Kesätielle, josko tästä nyt se leviä kohtuu. Kohtuus kaikessa pullopäivässä. Meidän kulumilasta kun ei oo missään terassia. Kelit on tämmöset, on saanut terassilla ei lähteä käymään. Ei ole moneen vuoteen tullut käyttöön, oli se. Se nuhakausi silloin pari vuotta. Minkälainen on täällä tuo risteys? Viimeksi kun kävin, niin se oli jäässä tuo sisälaita tuossa, niin sehän on varmaan ollut, että se on ajettu talavelle, että se on ojan päältä mennyt kättä. Melko tiukka se on nytten, voi herranen ahka. Onko mulla ykkönen päällä ja tuossa on? Muusta vedetään noin ja toivottavasti se ei oo kovin pehmyt tuo sisäkantti tuo. Ja siitä kaasua. Jäässä se onneksi on. No niin. Tilatkaa kanava ja jakaakaa videoita ja kommentoikaa ja tykkäilkää ja ilmoitukset käyttöön ja hyvää viikonloppua.